mitään, pannaan hässäkät esille ja lähdetään maistamaan. Se on Laapotti, moro. Nyt äkkiä piruuttaa tämmönen kauppakassivideo, kun näitä ei ole ihan kauheasti meikäläinen tehnyt ja sattuu nyt yhtään toista tuolta vähän kaupasta mukaan. Katsotaan semmonen pikainen päräytys. No illaksi tietysti vähän Finspuri, kiniä. Sit otettiin tohon, meikälän kun ottaa tota napsia, niin pitää yöllä sit olla jotain vähän sapuskan puolesta, kun lopetellaan, niin susia otettiin nyt, koska tota sattui kerrankin olemaan tossa City Marketissa mustekala härpämettä. Sit on tietysti pikkusen makian nälkää, kun rapula iskee huomenna. On vähän tota, minun mielestä ihan ylivoimaisesti paras tää. Tää on vähän niinku sellainen uutuus, niin vittu kun mä en näe ilman laseja mitään. Blöimyy pannakotta makunen. Tommonen vankas hommeli. Joo, ei pitäisi syödä tommosia, kun tulee läskiä, mutta pitää vähän rapulas aina olla. No röppänleirusta pitää olla. Voileipäkikku. Ruisleivänkaan toimii aina, mutta pitää olla ehdottomasti tää voileipäkikku. Se on hyvä muotoinen, mallinen, makunen. On kosteuden paikallaan ja muuta. Alennusmyynnistä marinoitu possunliha suikale. Meinattiin tehdä, kun otetaan tuohon tarpeet, niin me näytän vähän mitä me menisin tehdä. Kaikkeenhan mä en aina teille kuvaa välttämättä kaikkiin safkoon mitä tehdään. Nimittäin. Sitten tuli pieni twisti tähän meidän tillilihahommaan. Tehdään luultavasti se sunnuntaina, mutta joka tapauksessa sattu löytyy muutama mahtava naudanluu, jota käytetään siihen liemeen. Ja sitten twistinä, kun ei ollut oikein kunnollis naudan lihaa, olisi ollut sisävilettä 24 € kilo, mutta oli niin jäätäviä jötköjä, niin ei viittinyt 50 € maksaa, niin oli 20 € karitsan paahtopaisti. Ja tillilihaa voi tehdä hyvin myöskin karitsasta, niin tehdään se tosta. Ja sitten löytyy tuolta savuporokiusaus alennuksesta tämäkin. 4,50 € tai semmoista alennuksessa. Ja näistä meinataan tehdä, niin me sitten ihan mörssärin rapulamätön, eli savuporoa kiusausta. Ja sitten vähän kinkkujuttuu. Ja siihen töräytetään vielä purkilliin germaani avot. Sitten ajattelin, kun tuossa on tuo pääsiä ja vähän tulos ja muuta, niin ja minun on muutenkaan karitsasta tai lampaasta, mitä tää nyt sit onkaan, niin lammasta, niin tai karitsan, noin karitsan luuton paisti. Niin hirveästi tehnyt, niin koitetaan päräyttää joku tästä paistihommasta tuossa maallisesti ensi viikolla. Sitten vähän mätitahnaa. Tykkään aina päräyttää kavlin katkarapujuustoon. Kaikkein paras tuohon susin päälle, mutta toi mätitahnakin toimii ihan hyvin. Tää on tällaista pientä ekstra kikkiä siihen. Ja sitten tietysti lantringit kinille, eli muutama tonikki hässäkkä. Ja tää setti ei maksanut kuin aivan sen 105 €. Ori, tää oli nopea pläjäytys ja nähdään. Moro!